Hyvät naiset ja herrat, meillä on tänään... Tuolla, okei, okay, joo. Meillä on tänään Pervo Sedän video katselussa, nimittäin no, Seta. Seta Finland, aivan mahtava kanava, tilasin äsken. Näillä on 1000 tilaajaa. Ja täällä on tämmöinen video, missä on 1300 katselukertaa. Ja siitä on tykätty 8 kertaa. Eli 1300 ihmisestä 8 kertaa on tykännyt siitä. Eli nämä Seta Finlandin seuraajat ei itsekään näköjään seuraa sitä kuin meemi mielessä, niin kuin itsekin. No näitä asioita on hyvä käsitellä aina huumorilla, koska kyse on myös aika vakavasta mielisairaudesta. Sitähän se on, jos ihminen kokee kuuluvansa väärään kehoon. Eli mennään transitusjuttuihin, niin silloinhan on kyse mielen sairaudesta, eli mieli ei voi hyvin. Puhutaan asioista oikealla termeillä ja huumorin keinoin. Mutta nyt on aiheena myös se, että mitä jos lapsi ei halua olla trans? No vittu, sen ei varmaan sitten tarvitse olla. Eikö se, niin kuin, jos ei halua olla, niin täytyykö sitä pakottaa? Video oli tässä, moro, metsi lähtee himaan. Jaguar, me emme juo vettä. Me juomme H2O:ta valkoisella väriaineella. Jaguar, me emme ole normaaleita. Me värjäämme hiuksemme keltaisiksi, viiksemme sinisiksi ja tungemme kesäkulpitsoja. Mä teen eettisempää ja feminististä pornoa MS Taurin kanssa elävänä ihmisenä. Se ei ollutkaan originaalia. Vitun koneen säätiö. Ihan sama. Jaguar. I also want to congratulate, thank you, to His Excellency, a long-term narrative to make the world more inclusive. Feminististä pornoa. Mä oon nimittäin täällä jonkun kellaris. No ei, kyllä mä oon ihan kotona, mutta kaikki ei oo kotona, mutta mä oon kotona. Täällä ei oo kotona. No ihan sama. Mennään, katsotaan tää video sitten. Katsotaan mitä nää sedät meille tässä selittää. Setä oletettu tässä. Puhutaanko tästä nyt tässä kurpitsoista vai mikä homma tässä on? Mistä on saatu? Onko konensäätiö rahoittamassa? Mitä jos lapsi ei halua olla trans? Okei. Okay. Mä lähden nyt ajattelen sitä, että on niinku ainakin kahdenlaista transkokemusta, en tahdo olla trans. Ja ainakin kahdenlaista kokemusta, en tahdo olla trans. Ainakin se, että ei tahdo olla trans. Tää ensimmäinen on se, että en tahdo olla trans, koska se on niin vaikeeta, koska se tarkoittaa, että mun täytyy tulla kaapista mahdollisesti, mun täytyy hakeutua mahdollisesti. Miten sä et voi tahtoa olla jotain, mitä sä oot? Siis jos sä oot trans, niin sä oot trans. No sit sä voit esittää, ja että sä et halua olla trans. Okei, mä ymmärrän sen tosta näkökulmasta. Mutta mitä jos lapsi ei halua olla trans? No ei sen tarvitse olla trans. Eikö se voi sit olla se, mikä se on, ja pyrkii oppii ymmärtää sitä omaa kehoa? Että niin kuin, hei, okei, nyt mä olin viime elämässä nainen, nyt mä oonkin mies, mä koen olevani feminiini. Niin sitten on feminiini mies. Onko se niin kuin, sä oot siinä kehossa, niin mitä jälkeen sitten on lähteä sitä muuttaa? Transpolille. Mä en tahdo olla trans, koska mua stressaa pukuhuonetilanteet. Eli tämmönen jotenkin kokemus siitä, että... Mä en halua olla trans, että mua stressaa pukuhuonetilanteet. Joo. Maailmassa on vaikeaa, kun on trans. Ja sitten... Maailmassa on vaikeaa, kun on trans. Niin, no maailmassa olisi varmaan helpompaa, jos ei olisi trans. Mitä vittu? On se kokemus, tämmönen niin kuin binääri transihmisen kokemus. En halua olla trans, haluan olla si. Hei, toi on sitä binääriä, että jaetaan kahteen koko ajan. Tää on just se vitu hypnoosi on siinä, että on niin kuin nää ja sitten on niin kuin nää. Kun meillä on kaikki ihmisiä. Ja... mies ja nainen. Ja parasta on hyväksyä se, mitä on.
kokee olemassa jossain muussa kehossa, niin olisiko kannattanut olla lapsuuden ajan rokotteet jättää ottamatta, missä on sitä vitun samakomyrkkyä, mitkä muuttaa sun sukupuoli-identiteettiä noin vitun vakavasti. Ei kannattaisi ottaa niitä. Älkää antako niitä. Sehän alkoi tässä tiettynä. Eihän tää on niinku 2020-luvun juttu vasta. Nää on silti kyllä ihan niinku minoritissähän nämä on, nämä tapaukset. Hei, mutta äijä voisi kyllä laittaa niinku ihan farkut jalkaa. Että joo, mä ymmärrän, että pitkät kalsarit on ihan jees niinku himassa, mutta jos videokuvat, tai sit olisi voitu leikata tohon se, että tää on niinku joo, en sano enempää. Eli en halua olla transnainen tai transmies. En minäkään halua olla transnainen eikä transmies. Mä hyväksyn itseni miehenä. Ja mulla on penis ja mä tykkään siitä, että mulla on penis. Ja mä tykkään, että mä pääsen nussimaan naisia ja nautin siitä naisen miehen välisistä nautinnoista. En koe itsellä olevani homo myöskään. Että, en halua myöskään olla homo. Ja ihminen, hän päättää sen tavallaan oman sukupuolensa, siis se on niin kuin geeneissähän se on fyysisesti se, mikä sä oot, eli sun sukupuoli. Mutta se identiteetti, mitä sä haluat sitten, niin haluatko sä lähteä leikkiä jotain muuta, tai mitä sä oot, niin se on sitten eri, tai tuntuuko sun sisältä joltain. Ja kyllä mullakin on niin kuin feministisiä piirteitä, meissä kaikissa on niin kuin miehissä on naista ja naisissa on miestä niin kuin henkisesti, mutta ei sitä niinku tarvitse pelätä tai ei sitä tarvitse ruveta esittää mitään tai korostaa mitään. Sä voit vaan olla. Ei sun tarvitse niinku näistä on tehty aivan helvetin liian monimutkaisia näistä asioista. Haluan olla nainen tai mies. Olisinpa syntynyt siihen. Minä en halua olla. Olisitpa syntynyt niin. Sukupuoleen, mihin koen kuuluvani. Tilanteessa, jossa lapsi ei joko niinku pysty hyväksymään omaa transihmisyyttään, ei tahdo hyväksyä sitä, ei tahdo puhua siitä tai muulla tavalla kipuilee asian kanssa, niin mitä tämmöiselle lapselle pitäisi sitten tehdä, joka kipuilee asian kanssa? Ensinnäkin hän voi olla ihan mitä hän itse haluaa olla. Ja sitä ei pitäisi painostaa mihinkään suuntaan. Ja koulussa ei pitäisi niinku tämmöisistä, niinku, kun siellä niinku hypnotisoidaan noita ihmisiä. Ja lapsen pitäisi saada olla lapsi ja mahdollisimman kauan ei mitään leikkausjuttuja, hormonihoitoja ja mitään, koska siinä vaiheessa ei välttämättä vielä tiedä sitä hommaa. Että mitä jos olisi sittenkin halunnut olla se oma, ihan se oma itsensä, hei. Ja sehän on parasta olla oma itsensä, hyväksyä se. Että jos on mielessä jotain tämmöisiä niin kuin häiriötekijöitä niin, ja kokee olevansa toisessa kehossa. Mä oon niin kuin ruvennut sitäkin miettiä kyllä, että tämmöisiä ihmisiä kyllä varmasti on. Että on niin kuin fyysisesti mies, mutta kokee olevansa nainen. No etkö sä vois silti olla mies? Niin kuin ei sun tarvitse lähteä muuttaa sitä, kun et sä voi muuttaa sitä kehoa. Niin kuin naisena ei pysty niin kuin kasvattaa penistä tai sä et voi niin kuin miehenä laitattaa itsellesi vagina. Sä voit sen niin kuin feikata jollain tavalla tuolla lääkärissä, sä voit silpoa itsensä ja muuta, mutta sit ihmiset on sitä aina, sitten ei aina, mutta näitä tapauksia on, mitkä on hävennyt sitä leikkausta ja sitten on toivonut, että ei olisi koskaan tehnytkään sitä. Ja se, että jos sä teet itsestäsi jonkun välimalli zombin, että sä leikkautat irti jonkun sukupuolielimessä, niin ei se tee susta yhtään enempää naista tai miestä silloinkaan. Eli sä vaan niin menet semmoiseen välimalliin, mikä silloin sä et ole kumpikaan. Eli niin kun, nämä on aika hulluja juttuja, ja lasten ei pitäisi niin kun, fyysisesti lähteä muuttaa itseään missään vaiheessa. Että se pitäisi turvata, ettei siellä lähdetä. Ja lapsen pitäisi omilla ehdoilla sitten, ja se pitäisi ehkä vähän niin kun, avoimesti jutella hänen kanssa, mitä hän oikeastaan ajattelee. Että se ei tule niin kuin ulkopuolelta se ajattelu, tai se ei tule painostuksesta tai muuta, tai et vanhemmat tai ympäristö tai mitä tahansa, vaan että lapsi itse kokee, mitä se kokee, ja se että on ihan normaalia, että mies saattaa kokea jonkin verran niin kuin naisfiiliksiä, nainen saattaa kokea miesfiiliksiä, koska meissä on feminiiniä ja maskuliinia. Mä oon itsekin silleen, mulla on aika pienet kädet tai jotain, niin kuin mä oon iso penis, mutta se, että kädet on ehkä vähän feministi, että mä oon tämmönen vähän slim ja muuta, slim
kehotyyppi, niin kyllä joku voi kokea mut feministisenä tietyllä tavalla, että mulla ei ole niin kuin leveitä hartioja tälleen. Joo, katsotaan eteenpäin. Niin, yleensä tarvitaan aikaa. Lapsenhan ei tarvitse tulla kaapista ja lapsenhan ei tarvitse puhua. Et lapsi ei välttämättä ole valmis, niin se on lapselle sallittava. Omalla kohdalla. Ja sitten on näitä homoja ja lesboja ja transujakin, tai näitä, mitkä kokee olevansa eri kehossa, ja sitten on homoja ja lesboja ja muuta. Mutta yleensä sitten, kun koetaan, onko eri kehossa, niin siinä voi myös olla se, että on ihan vaan homo, hei. On ihan homo tai lesbo tai jotain, niin senkin voi hyväksyä, että ei sun tarvitse olla niin kuin feikata miestä, että sä voit niin kuin vehtailla naisten kanssa. Sä voit olla nainen ja vehtailla naisten kanssa. Ja nämä on kyllä aika niin kuin, en mä sanoisi, että nämä on monimutkaisia juttuja. Nämä on todella yksinkertaisia juttuja, mutta ihmistä pitää hyväksyä vaan ne, mitä on. Ja sitten totta kai siinä voi olla erilaisia juttuja, että sitten ei uskalla kertoa kaverilta ja muuta. Mutta kyllä siinä niin kuin homona niin kuin parasta on tulla kuitenkin kaapista ulos ja hyväksyä se oma itsensä. Eli sehän on se suurin askel, että itse hyväksyy itsensä. Kohdalla kyse on ollut ehkä ennen kaikkea surutyöstä. Ja surutyöhän niin kuin siihen kuuluu monenlaisia tunteita. Eli mahdollisesti sen. Ja mulla ei tietenkään ole tarkoitus tällä videolla mitenkään niin kuin dissata ketään, vaan mä kerron ihan täysin sitä, mitä mä ajattelen tässä, ja mä heitän tähän jotain omaa paskaa huumoriläppää. Jos te ette kestä sitä, niin voitte uhrituu kommenteissa. Koko asian kieltämistä, mahdollisesti vihaa ja turhaumaa, ehkä jonkun sortin masentuneisuutta tai toivottomuutta ja loppujen lopuksi semmoista puhdasta surua. Esimerkiksi siitä, että ei ole vaikka syntynyt siihen sukupuoleen, johon kuuluu kokevansa. Ja se on sellainen tunne. Toi on aika vaikea, kun mä itse sanoisin, että jos mulla olisi sellainen fiilis, että... Ja siis mulla on joskus ollut kyllä. En mä sano, että suoraan tolleen niin kuin trans-meininkiin, mutta... Mutta mä oon välillä ajatellut silleen, että onks mulla niinku, mä oon kokenut, koska mulla oli semmoinen ahdistus ja epävarmuus itsestäni, niin mä jotenkin ajattelin nuorempana, että mä oon niinku, siis mä oikeasti ajattelin tietyllä tavalla sillä tavalla, että mulla on niinku naisen sielumiehen kehossa, tiiäksä. Että miksi mä ajattelen tälleen vähän kuin naiset. Mä en niinku samaistunut noihin niinku maskuliinisiin juttuihin niin paljon, semmoisiin äijäjuttuihin. Mutta, ja sitten yhdessä vaiheessa mä ajattelin, että mä oon niinku panseksuaali, että kyllähän mä voin, että mä koen niinku vetoa naisia kohtaa pelkästään, mutta ehkä joskus tulee joku mies, kenen mä vaan ihastun, tiiäksä, että on se mahdollista, että mä oon panseksuaali, että mähän rakastun vaan ihmiseen, tiiäksä, että en mä sukupuoleen vaan, vaikka mä tiesin, että mä vaan rakastan naisia, en mä koskaan kohdannut miestä ketään naisia, mutta ehkä semmoinen voi joskus tulla, ei voi tietää. Niin näin mä ajattelin nuorempana, mutta sitten mä ymmärsin, että ei, kyllä mä oon hetero, kun tässä ollaan katsottu parikymmentä vuotta menty vielä samalla linjalla, niin tuskin tästä muututaan. Plus sitten se, että sitten mä tajusin myöhemmin sen, että se, mitä mä ajattelin vaan tolleen, niin kyllä mä silti oon mies tietenkin. Ja mä oon vaan tällainen mies, mitä mä oon. Että okei, mulla on se ehkä fiilis oli vaan, kun mä vertasin itseäni muihin. Että okei, noi nyt vaikka polttaa röökiä tai noi nyt on tommosia, noi on tommosia jäjiä. Ja meitä se oli itse semmoinen niin kuin ujompi, hiljaisempi ja silleen, että voisi niin kuin kokea ehkä feminiinisemmäksi. No voidaan käyttää sana feminiini. Meillä on hyvä, että meillä nykyään käytetään sana maskuliin feminiini. Mutta kun pointti on se, että mä olin silti äijä, tiäksä. Vaikka mä koin niin, niin mä olin silti, mä olin vaan minä, tiäksä. Mä olin vaan hiljaisempi. Ei se tarkoita, että mä olen nainen tai että mulla on pienemmät kädet, että mä olen nainen, tiäksä. Eli tämä niin kuin identifoituminen, niin se on se ongelma tässä. Että pitäisi olla vaan se, että hei, että meitsi on vaan meitsi. Et jos mulla olisi tuolla niinku ruvettu jotain selittämään noita vitun transuhöpötysjuttuja, että joo, nyt hei, sä oot kuule trans, että sä oot oikeasti nainen. Ootko miettinyt, että vaihtaisitko sukupuolesi? Mistäs mä sanon oikein? Tuosta noin. Et jos silloin mulla olisi, kun mä olin epävarma omasta niinku itsestäni ja muusta sitä kommunikaatiosta naisiin kohtaan ja muuta silleen, kun mä olin vähän uja ja muuta. Jos joku olisi tullut selittää, kun mä oikeasti ajattelen, niinku, että onkohan mun niinku sielu jotenkin feminiin, niinku naisen sielu, että mä koen jotenkin olevani nainen, vaikka mä tiesin, että mä oon täysin mies, niinku fyysisesti ja kaikkea. Jos joku olisi tossa vaiheessa tullut jotain vitu transuhempää mulle heittämään, niin jumalauta, ei niinku, kyllä olisi mennyt pää enemmän sekaisin siinä vaiheessa, että pitäisikö ruveta nyt käyttää sitten mekkoa vielä ja
Että niin kuin, ei vittu, kyllä se olisi mennyt ihan hulluksi se touhu. Että niin kuin, mun mielestä ihmistä pitäisi saada olla, mitä ne on, ja ei tarvitse niin kuin lähteä tuputtaa noita, koska nämä on ihan normaaleja juttuja. Ja nuo kaikki vitus sissanat ja incel-sanat ja binäärisanat ja kaikki, ne on aivan ihmisten keksimää hömppää, mitkä ei tarkoita yhtään mitään. Ne on sellaisia vitun uusia sanoja, mitä ei pitäisi käyttää. Koska jos jossain artikkelissa lukee vaikka siis, niin mä lopetan saman tien lukemisen. Mä tiedän, että siellä on, niin kuin, siellä on semmoista aivosyöpää, että mä en niin kuin lähde tommoseen. Että niin kuin, tää on aivan hullu tää meininki. Mikä täytyy vaan niin kuin tuntea. Että sitä ei voi selittää pois tai jotenkin tsempata pois itsestään. Että on vaikka tärkeä sisäistää, että trans ei näytä kaikille samalta. Ja esimerkiksi läpimeneminen, eli se, että ympäristö lukee sut siis ihmisenä, vaikka sä olet trans. Sehän ei ole kaikkien tavoite, eikä sen tarvitse olla kaikkien tavoite. Että on... Okei, nyt lähti varmaan kuvaajaan, en mä tiedä. On hyvä lopettaa tähän randomisti kesken, kun